Ottakaa yksi vaan kirjoittaa. Näkyy. Yhdistetty. Oli menne näitä. Snookeri, biljardi. Jousi on pelaa. Suopotkupallo, suojalkapallo. Nyrkkeily, potkuvoitto. Kuuleheitto. Painonnosto, voimailu, kehonrakennus. Pari tanssi, valssi, kilpatanssi. Sisäjalkapallo. Jalkapallo, futsal. Kädenvääntö. Ei, mutta pallo. Vielä vaan. Se. Vakiotanssi, mikä? Johannes. Hei, otetaan se. Akili. Kyllä vaikeassa. Viimeinen. Ei niin, mutta... Niin, mitä? No näytä. Mitäs niinku... Niin. Mikä toi? Näyttäkää vaan, kyllä me se tiedetään. Joo, no. Mennä vaan. Jaa, no se on semmoista... Sitä aerobiksi. Oliko se Mikko Järvelä? Ja moikka! Esittäminen seisoo! Sitten toiselle porukalle. Kai! Sitten. Vesihiihto. Petanga. Sitten. Olkainen heitto. Joo. Oikein. Kolme loikkaa. Oikein. Me ei jaksankaan huutaa. Tanssi. Toisilta tanssi. Tämä kyllä hämmästä. Farmarikäreitä. Mikä on semmonen? Korelauta. Menekö? Painelauta. Ei. Joo. Mikä on se purjelauta? Mikä meni? Riippuliito. Melkein. Onkin meni. Hyvä. Laskuvarihyppy. Uimahyppy. Benchihyppy. Ei. Frisbeegolf. Pieni. Ei. Apua. Se oli se petankki. Vesihiihto. Kaikki. Amerikkalainen jalka. Ei oo vielä. Lätkäjä. Tuo kyllä pystyy jotenkin. Jalkapallo. Rakpi. Ei oo. Tää taisi tehdä 10 ottelua. Se on. Sitten. Tuliko toi? Se tuli.
Sukellus tuli heti. Tuo niin. Eikö ei oo? Joo, on tuo. Voltti. Sitten. Voimakävely. Puukeppikävely. Mikä se on se? Voimannosta, painonnosta. Ja aika! Eli nyt Oi, sori. Siinä varmaan on 11. 12. 13. Joo, otetaan 14. Eikö se 14? 15. 15. Hyvä. 15. 16. 17. 18. Vanha palokuunnelija. Mä tuosta kiinni esivarasta. Oi! Hyvä. Hyvä. Et saanut puota kiinni. Tuli jo yli. Oikein helpompi kuin 1 vaan. Se kääntyminen on vaikea. 8. Yhdeksän. 24. Kuinka meillä on? Onko tää 10? 10. Hei, tähän sellainen joku muu vettäkö? Ei saa heittää niin kuin täällä. Heti saman tien pallon perään. Tommi kerää pussit ja Johannes ottaa. No nyt, ämpärit on jo. 2 on. -1. Se pitää jättää se vaan. Hyvä! Hyvä. Hyvä! Aivan fantastista. Ai! 3 tuli. Tätä painavia palloja. Joo. Loistava heitto. Hyvä. 6. Tätä painavia palloja. Joo, ja saman tien pallon perään kun lähtee kerästä. Saman tien pallon perään. Ei saa ottaa pois. Hyviä! 24. Oi! 25. Niin muuten. Hei! 26. Valmis. 27. Yes! Yes! 28. Oikein hyvä Jarno. 29. Se on melkein noita. 30. 31. Hei, sitten kuulkaa 2 parhaan joukkueen finaali. Ja tänään 2 parasta joukkuetta on. Lähdetään 5. sijasta kuitenkin liikkeelle, että jännitys säilyy. Nimensä mukaisesti joukkue nimeltä Himmeet sijoittuu tänään 5. Saatavuutta. 4. eli jo lusikka sijalle tänään Pakuri Käävä. Yes! Saavumme pronssisijaan, joka tänään ei valitettavasti ole voitettu pronssi kuitenkaan. Kai on se ehkä vähän, mutta ei ihan pahan näköiseen. Vielä ollaan. Emme julkista vielä voittajaa, koska finaalin pisteet sitten lasketaan yhteen tai vielä lisätään. Finaaliin tänään sitten menee Winners ja Checkpoint. No niin, rankkarikisalla Aika luova nimi. Lähes Molemmilla. Okei, finaalilaji muut kannustaa. Finaalilaji on seuraava. Nyt! 2, 3,
rikkoo manteen, niin se on automaattinen hylkää. 4, 5, Rauhassa. Tommi, liikaa pakurikääpää. Ei mene läpi. Hyvä. 11, 12, 13, 14, Kerrallakaan rokat ei rikki. 16, Ottaako jos menee 2 kertaa? 17, Siitä Mattia. Nyt ollaan. Hyvä. Kyllä. Ota breikkaa. 26, Sujaa. Yes, mennä. Hyvä. Hyvin menee. Se oli hyvä. Erittäin lehmä. Heitto. Hyvä. Eihän tää todella. Hei. 315, Aivan loistavaa. Tavallaan. Eli jokaisesta voitetusta lajista saitte 5 pistettä, jos te olitte 4 ja 4, 3, 2, 1, 4. Teillä sielkupisteitä ennen finaali oli 19, teillä 22. Mutta me saatiin tästä 19 plus 95 tekee 114 Erkille, jolloin 22 plus 29 tekee 111, jolloin voittajat ovat Finnair!